Oppitunti 1. Elokuvien katselu. Hei Anna, rakastan toimintaelokuvien katselua, erityisesti autoajoja. Hei John, minä myös. Ne saavat adrenaliinini aina nousemaan. Pidän siitä, kun paha kaveri käy ammuskelussa hyvien poikien kanssa. Se on aina jännittävää. Se lisää niin paljon jännitystä tarinaan. Onko sinulla suosikkitoimintaelokuva? Täysin. Mad Max, Fury Road, on yksi kaikkien aikojen suosikeistani. Hieno valinta. Kuvaus on upea, ja toiminta on jatkuvaa. Kyllä. Rakastan kuinka se pitää sinut istuimen reunalla. Suunnitellaan elokuvailta katsomaan joitain suosikkejamme. Oppitunti 2. Haastava mutta palkitseva. Huomenta Anna, kuulin sinun ottavan äskettäin haastavan projektin. Kyllä, se oli rankkaa, mutta palkitsevaa. Se sai minut todella kasvamaan. Voin kuvitella. Miten se on muokannut sinua ihmisenä? Se opetti minulle sitkeyttä ja sinnikkyyden tärkeyttä. Se on hienoa. Haasteiden kohtaaminen johtaa usein henkilökohtaiseen kasvuun. Täysin. Opin hyväksymään vaikeudet niiden välttämisen sijaan. Se on vahva ajattelutapa. Mitä seuraavaksi asialistallasi on? Suunnittelen toisen projektia, joka vaatii tiimityötä. Yhteistyö muiden kanssa voi olla niin rikastuttavaa. Oppitunti 3. Majoituksen varaaminen. Hei Anna, soitin juuri hotelliin, ja he sanoivat, että heillä on muutama huone jäljellä. Hei John, hienoa. Kuinka monta yötä aiot yöpyä? Aion jäädä 3 yöksi. Mitä mieltä olette? Se kuulostaa järkevältä. Aiotko tutkia aluetta? Ehdottomasti. Haluan vierailla paikallisissa nähtävyyksissä ja kokeilla ruokaa. Se kuulostaa hauskalta. Oletko tarkistanut, tarjoavatko he opastettuja kierroksia? Kyllä, he tekevät. Mielestäni opastettu kierros olisi hyödyllinen ensikertalaisille. Hyvä idea. Se on loistava tapa oppia lisää historiasta. Täsmälleen. En malta odottaa, että pääsen kokemaan kaiken, mitä kaupungilla on tarjottavanaan. Oppitunti 4. Telttailu vs. vaellus. Hei Anna, telttailu kuulostaa hauskalta, mutta en ole varma vaelluksesta. Hei John, miksi ei? Eikö olekin hyvä tapa nauttia luonnosta? Olen samaa mieltä, mutta eikö vaellus väsytä joskus? Se voi olla, mutta näkymät ja raikas ilma tekevät siitä sen arvoisen. Se on totta. Entä jos pidämme säännöllisiä taukoja vaelluksen aikana? Täysin. Lisäksi voimme pakata pikkupurtavaa energian ylläpitämiseksi. Hyvä idea. Millaisia välipaloja meidän pitäisi mielestäsi tuoda? Rakastan trail-sekoitusta ja granolapatukoita, ne ovat helppoja ja ravitsevia. Täydellinen. Suunnitellaan pian telttailu ja vaellusmatka. Oppitunti 5. Oikeudelliset näkökulmat. Hei Anna, tiesitkö, että esitys vaikuttaa vähemmän todennäköisesti tuomariin kuin valamiehistöön? Hei John, tämä on mielenkiintoista. Mikä mielestäsi vaikuttaa heidän päätöksiinsä? Mielestäni tuomarit luottavat enemmän todisteisiin ja oikeudellisiin ennakkotapauksiin.
Totta. Tuomaristo saattaa vaikuttaa tunteisiin ja henkilökohtaisiin tarinoihin. Täsmälleen. Siksi puolustusasianajaja voi mieluummin valita rikosjutun tuomarin käsiteltäväksi. Näen. Sen on oltava strateginen valinta, joka perustuu tapauksen erityispiirteisiin. Varmasti. Oikeusjärjestelmän ymmärtäminen voi olla melko monimutkaista. Se todella on. Pitäisikö meidän sukeltaa syvemmälle tähän aiheeseen ensi kerralla? Hieno idea. Haluaisin tutkia lisää juridisista strategioista. Oppitunti 6. Navigointi kaupungissa. Huomenta Anna, tietysti. Minne yrität mennä? Hei John, minun täytyy päästä kaupungin keskustaan. Voitko auttaa minua? Täysin. Käytätkö julkista liikennettä vai autoa? Ajattelin mennä bussilla, näyttää helpommalta. Hyvä valinta. Bussilla pääsee yleensä kätevästi keskustaan. Tiedätkö kuinka usein bussit kulkevat? Ne kulkevat 10–15 minuutin välein, joten sinun ei tarvitse odottaa kauan. Se on täydellinen. Tarkistan bussiaikataulun ennen lähtöä. Älykäs liike. Kerro minulle, jos tarvitset lisäapua ohjeiden kanssa. Oppitunti 7. Amin oppitunnit. Hei Anna, oletko kuullut Amin musiikkitunneista? Hei John, kyllä. Kuulin, että hänellä on jo 3 oppituntia. Se on oikein. Mutta kuulin myös, että Amy ja hänen isänsä riitelevät oppituntien aikana. Todella. Se on varmasti vaikeaa molemmille. Mistä he riitelevät? Enimmäkseen siitä, miten hän soittaa. Hänen isänsä haluaa hänen noudattavan sääntöjä tiukasti. Ymmärrän sen, mutta myös Amin on tärkeää ilmaista itseään. Täsmälleen. Ehkä heidän on löydettävä tasapaino kurin ja luovuuden välillä. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Heidän pitäisi viestiä siitä paremmin. Totta. Toivotaan, että he voivat käsitellä erimielisyytensä hänen kasvunsa eteen. Oppitunti 8. Kokoelman aloittaminen. Hei Anna, olen ajatellut kokoelman perustamista. Hei John, kuulostaa jännittävältä. Mitä haluat kerätä? En ole vielä varma, voisin hakea postimerkkejä tai kolikoita. Molemmat kiinnostavia. Onko sinulla neuvoja aloittelijalle? Kyllä. Suosittelen keskittymistä tiettyyn teemaan tai tyyppiin. Se on fiksua. Se helpottaa tavaroiden löytämistä ja niistä nauttimista. Täsmälleen. Lisäksi voi olla hauskaa oppia heidän historiastaan. Rakastan sitä ideaa. Ehkä minäkin alan kerätä jotain. Sinun pitäisi. Se on loistava tapa oppia ja pitää hauskaa samaan aikaan. Oppitunti 9. Vapaa-agentuuri. Hei Anna, oletko seurannut uutisia ilmaistoimistoista viime aikoina? Hei John, kyllä. On kiehtovaa, kuinka pelaajat voivat neuvotella sopimuksistaan. Eikö? Heillä on nyt paljon enemmän vapautta valita joukkueensa. Täsmälleen. Se muuttaa todella urheilun dynamiikkaa. Luuletko, että se parantaa kilpailua?
Ehdottomasti. Enemmän valintoja voi johtaa vahvempiin joukkueisiin ja jännittäviin peleihin. Olen samaa mieltä. Se pitää fanit myös yhteydessä suosikkipelaajiinsa. Varmasti. On mielenkiintoista nähdä, miten strategiat kehittyvät joka kausi. Jäämme seuraamaan, miten se etenee tänä vuonna. Oppitunti 10. Terveys tärkeitä. Hei Anna, oletko levännyt tarpeeksi ja syönyt hyvin? Hei John, ei todellakaan. Olen laiminlyönyt terveyttäni viime aikoina. Se ei ole hyvä. Mikä on pitänyt sinut niin kiireisenä? Työ on ollut hektistä, enkä ole priorisoinut aterioitani. Ymmärrän. Itsehoito on helppo unohtaa kiireisinä aikoina. Täsmälleen. Minun täytyy asettaa muistutuksia pitää taukoja ja syödä kunnolla. Se on hyvä idea. Ehkä voisit valmistaa ruokaa viikonloppuisin. Kyllä. Se säästäisi aikaa ja auttaisi minua syömään terveellisemmin viikon aikana. Tehdään yhdessä suunnitelma pysyäksesi terveenä ja motivoituneena. Oppitunti 11. Kuljetuspalvelut. Hei Anna, onko hotellille saatavilla kuljetuspalvelua? Hei John, kyllä, siellä on ilmainen kuljetus keskustaan. Se on kätevää. Kuinka usein se kulkee? Se kulkee 30 minuutin välein, joten se on melko helppo saada kiinni. Täydellinen. Tämä tekee kaupunkiin tutustumisesta paljon yksinkertaisempaa. Täsmälleen. Lisäksi sinun ei tarvitse huolehtia pysäköinnistä. Se on valtava bonus. Onko jotain tiettyjä paikkoja, joita suosittelet käymään? Ehdottomasti. Museo ja puisto ovat molemmat pakko nähdä. Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. En malta odottaa, että pääsen tarkistamaan ne. Oppitunti 12. Mielipiteitä hiusten väristä. Hei Anna, äitini sanoi, että hiusten värjääs oli typerää muotia. Hei John, todella. Mitä hän sanoi hiusten väristäsi? Hän sanoi, että en näyttäisi hyvältä kirkkailla väreillä. Se on mielenkiintoista. Haluatko kokeilla rohkeaa väriä? Olen kiusattu. Minusta se voisi olla hauskaa kokeilla. Täysin. Hiukset ovat loistava tapa ilmaista itseäsi. Eikö? Mutta haluan myös kunnioittaa äitini mielipidettä. Ehkä voisit kokeilla ensin hienovaraista muutosta, kuten kohokohtia. Se on hyvä idea. Se on mukava kompromissi. Oppitunti 13. Sääihmeet. Hei Anna, millainen sää on ulkona tänään? Hei John, on aurinkoista ja lämmintä. Täydellinen kävelylle. Se kuulostaa ihanalta. Onko sinulla suunnitelmia mennä ulos? Kyllä, ajattelin lähteä kävelylle puistoon. Hieno valinta. Kävely auringonpaisteessa virkistää. Täysin. Voisin tuoda kirjan penkille luettavaksi. Se kuulostaa rentouttavalta. Mitä kirjaa luet? Luen mysteeriromaania, se pitää minut istuimeni reunalla. Mukava. Rakastan hyvää mysteeriä. Kerro, miten asia on. Oppitunti 14. Suosituksia aloittelijoille.
Huomenta Anna, hyvä pointti uuden aloittamiselle. Hei John, onko sinulla suosituksia aloittelijoille? Kyllä. Mielestäni on parasta aloittaa jostain yksinkertaisesta. Tuossa on järkeä. Mistä aloitit kun aloitit? Aloitin peruskeittoresepteistä, niitä oli helppo seurata. Ruoanlaitto on loistava valinta. Mikä oli ensimmäinen ruokasi? Tein munakokkelia. Niistä tuli yllättävän hyviä. Se on mahtavaa. Se on loistava perusta monimutkaisemmille aterioille. Täsmälleen. Kun hallitset perusasiat, voit tutkia lisää. Oppitunti 15. Vauvan käyttäytyminen. Hei Anna, vauvani ei ole joskus täydellinen. Hei John, se on normaalia. Mitä hän tekee? Joskus hän suuttuu tai vinkua ilman syytä. Vauvat voivat olla arvaamattomia. Oletko huomannut kuvioita? Ei oikeastaan, mutta luulen, että hän saattaa olla vain väsynyt tai nälkäinen. Tuossa on järkeä. Vauvat ilmaisevat tarpeitaan eri tavalla. Kyllä. Kyse on siitä, että oppii, mitä hän haluaa sillä hetkellä. Täsmälleen. Pelkkä kärsivällisyys ja tarkkaavaisuus voivat auttaa paljon. Totta. Se on oppimiskokemus meille molemmille. Oppitunti 16. Hammashoitokeskustelu. Hei Anna, kävin juuri hammastarkastuksessa ja hammaslääkäri sanoi, että minulla on terveet hampaat. Hei John, se on upeaa. Kerroitko hänelle, että käytät hammaslankaa joka päivä? Kyllä, tein. Hän oli vaikuttunut ja sanoi, että se todella auttaa. Hienoa kuulla. Hammaslangalla voi olla suuri merkitys. Täysin. Olen huomannut, että ikeni tuntuvat terveemmiltä alusta lähtien. Hyvää sinulle. Onko sinulla muita vinkkejä hampaiden pysymiseen terveenä? Runsas veden juonti auttaa, ja yritän välttää sokerisia välipaloja. Nämä on kivoja vinkkejä. Minun on oltava johdonmukaisempi rutiiniini. Voimme motivoida toisiamme pysymään hammashoidossamme. Oppitunti 17. Hotellimetsästys. Huomenta Anna, löysitkö hyviä hotellivaihtoehtoja? Hei John, kyllä. Löysin muutaman hotellin, jotka vaikuttavat mukavilta. Se on hienoa. Mitä he tarjoavat, mikä pisti silmään? Yhdessä niistä on upea uima-allas ja ilmainen aamiainen. Se kuulostaa täydelliseltä rentoutumiseen pitkän päivän jälkeen. Kyllä. Lisäksi sijainti on lähellä nähtävyyksiä. Mukavuus on tärkeintä. Ovatko ne budjettisi sisällä? He ovat. Uskon, että meillä on mukava oleskelu ilman ylikuluja. Mahtava. Varataan se pian, jotta emme jää paitsi. Oppitunti 18. Florida Adventure. Hei Anna, lähdemme Floridaan ensi kuussa. Hei John, se on jännittävää. Onko ensimmäinen kerta siellä? Kyllä, se on. Olen kuullut niin paljon rannoista. Se on hienoa. Muista käydä Evergladesissa, se on henkeä salpaava. Aion.
Olen aina halunnut nähdä siellä ainutlaatuisia villieläimiä. Tulet rakastamaan sitä. Ja älä unohda kokeilla paikallisia mereneläviä. Kuulostaa herkulliselta. Suositteletko jotain tiettyä paikkaa? Kyllä, siellä on kuuluisa kalatori, joka on pakollinen vierailu. En malta odottaa. Kuulostaa mahtavalta matkalta. Oppitunti 19. Kulttuurien saapuminen. Hei Anna, kuulitko erilaisista kulttuurituloista? Hei John, kyllä. Luin, että maahanmuuttajia perustaja Ecuadorista on tulossa. Täsmälleen. Ja sitten saksalainen featuring Herman saapui myös Venezuelasta. On kiehtovaa nähdä, kuinka monimuotoisiksi yhteisömme ovat tulossa. Täysin. Jokainen kulttuuri tuo ainutlaatuisia perinteitä ja makuja. Rakastan sitä. Oletko kokeillut uusia ruokia näistä kulttuureista? Kyllä, kokeilin cevicheä perusta, ja se oli herkullista. Minun täytyy kokeilla sitä. Se kuulostaa virkistävältä ja maukkaalta. Sinun pitäisi. Eri keittiöiden tutkiminen on aina seikkailu. Oppitunti 20. Kirkkaita ideoita näkyvyyteen. Hei Anna, ajattelin, että voisimme parantaa ulkovalaistusta näkyvyyden parantamiseksi. Hei John, tämä on fiksu idea. Millaista valaistusta harkitset? Ajattelen aurinkovoimalla toimivia valoja. Ne ovat ympäristöystävällisiä ja kustannustehokkaita. Hieno valinta. Ne myös lisäävät tilaan mukavaa tunnelmaa. Täsmälleen. Lisäksi ne on helppo asentaa, koska johtoja ei tarvita. Ja ne voivat parantaa turvallisuutta myös yötoimintojen aikana. Oikein. On tärkeää tuntea olonsa turvalliseksi ulkona. Onko sinun mielestäsi erityisiä alueita, joihin meidän pitäisi keskittyä? Ehkä polkuja sisäänkäynnin lähellä olisi ihanteellisia paikkoja. Hyvä soitto. Selkeä valaistus voi varmasti vaikuttaa näillä alueilla. Oppitunti 20. Ympäristötietoisuus. Hei Anna, oletko kuullut ympäristöjalanjälkemme pienentämisestä? Hei John, kyllä. Se on niin tärkeä aihe nykyään. Täysin. Mitkä ovat mielestäsi tehokkaita tapoja aloittaa? Uskon, että muovin vähentämisellä ja suuremmalla kierrätyksellä voi olla suuri vaikutus. Se on totta. Myös energiankulutuksen vähentäminen kotona auttaa paljon. Varmasti. Yksinkertaiset asiat, kuten valojen sammuttaminen, kun niitä ei käytetä, ovat tärkeitä. Ja energiatehokkaiden laitteiden käyttö voi säästää rahaa ja resursseja. Täsmälleen. Jokainen pienikin ponnistus merkitsee terveempää planeettaa. Levitetään tietoisuutta ja innostaa muita mukaan. Oppitunti 22. Laitteiden päivitykset. Hei Anna, mitä meidän pitäisi mielestäsi ostaa ensin kotiimme? Hei John, mielestäni uusi jääkaappi olisi hieno. Meidän vanhenee. Olen samaa mieltä. Energiatehokas malli säästäisi rahaa pitkällä aikavälillä. Ehdottomasti. Lisäksi uudemmissa jääkaapeissa on paremmat säilytysmahdollisuudet. Eikö? Rakastan ajatusta säädettävistä hyllyistä ja raikkaista laatikoista.
se tekee ruoan järjestämisestä niin paljon helpompaa. Oletko katsonut mitään merkkejä? Olen kuullut hyvää Samsungista ja LGstä. Heillä on hienoja arvosteluja. Nämä merkit ovat suosittuja. Verrataan ominaisuuksia ja hintoja ennen päätöksentekoa. Kuulostaa suunnitelmalta. Olen innoissani valittaessani uuden. Oppitunti 23. Kuntokeskuksen perusasiat. Aamulla Anna, kuulin, että kuntokeskus suosittelee mukavien treenivaatteiden käyttöä. Hei John, siinä on järkeä. On tärkeää, että olo on hyvä harjoittelun aikana. Täsmälleen. Onko keskustassa kaappeja tavaroillemme? Kyllä, uskon, että heillä on kaapit ja suihkut. Se on hienoa. Se on kätevä virkistäytyä treenin jälkeen. Täysin. Lisäksi se pitää tavaramme turvassa treenatessamme. Mihin harjoitteluun aiot keskittyä? Ajattelen kardio- ja voimaharjoittelun yhdistelmää pysyäkseni tasapainossa. Se on vankka suunnitelma. Voisin liittyä kanssasi voimaharjoitteluun. Oppitunti 24. Kuntoharjoittelu. Hei Anna, olen viime aikoina harrastanut kardio- ja voimaharjoittelua. Hei John, se on mahtavaa. Kuinka sinulle käy? Se tuntuu mahtavalta. Kardio edistää kestävyyttä ja voimaharjoittelu rakentaa lihaksia. Se on totta. Rakastan, kuinka ne täydentävät toisiaan. Täsmälleen. Lisäksi se pitää harjoitukset mielenkiintoisina ja mukaansa tempaavina. Onko sinulla tietty aikataulu, jota noudatat? Kyllä, vuorottelen päiviä kardio- ja voimaharjoituksien välillä. Se kuulostaa tehokkaalta. Minunkin pitäisi kokeilla tuota rutiinia. Sinun pitäisi ehdottomasti. Suunnitelma on motivoivaa. Oppitunti 25. Ulkona syöminen meren rannalla. Hei Anna, kun teet sen, tutkin joitain Sesaide-ravintoloita, joita voimme kokeilla. Hei John, kuulostaa suunnitelmalta. Onko sinulla mielessäsi jokin tietty keittiö? Ajattelin, että meidän pitäisi kokeilla paikallisia mereneläviä, sen pitäisi olla tuoretta ja herkullista. Hieno idea. Olen kuullut, että siellä on kuuluisa simpukkaruokapaikka. Oi, rakastan simpukkajuustoa. Oletko koskaan kokeillut sitä? Kyllä, se on kermainen ja maukas. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan rannalta. Ehdottomasti. Tarkastetaan myös paikat, joissa on ulkoistuimia. Hyvä soitto. Ulkona syöminen on mukavaa merituulen kanssa. Etsin arvosteluja löytääkseni parhaat paikat. Siitä tulee hauska reissu. Oppitunti 26. Urheiluvaikutus. Hei Anna, luin siitä, kuinka he erottivat pirun mallit Englannin julkisen koulun urheilujärjestelmän jälkeen. Hei John, tämä on mielenkiintoista. Miten se vaikutti urheilukulttuuriin? No, se loi kuilun yläluokan ja muiden urheilijoiden välille. Todella. En tajunnut sitä. Millaiset urheilulajit olivat suosittuja yläluokan poikien keskuudessa? Urheilulajit, kuten kriketti ja rugby, olivat melko yleisiä. Heillä oli paremmat tilat.
Tuossa on järkeä. Pääsy resursseihin voi todella muuttaa peliä. Täsmälleen. On kiehtovaa nähdä, kuinka sosioekonomiset tekijät vaikuttavat urheiluun. Haluaisin joskus kuulla lisää tästä aiheesta, se on aika kiehtovaa. Varmasti. Sen takana on paljon historiaa. Oppitunti 27. Kuuban historia. Hei Anna, tiesitkö, että Kuuba itsenäistyi vuonna 1900? Hei John, kyllä. Se on merkittävä vuosi heidän historiassaan. Eikö? Ja sitten vuonna 1959 Kuubasta tuli kommunistinen maa. Se on suuri muutos. Mikä mielestäsi johti tuohon muutokseen? Vallankumoukseen vaikuttivat monet sosiaaliset ja taloudelliset asiat. Ymmärrän, kuinka se saisi ihmiset etsimään erilaista hallitusta. Täsmälleen. On mielenkiintoista tutkia, kuinka nuo tapahtumat muovasivat Kuubaa nykyään. Täysin. Historia todella auttaa meitä ymmärtämään ajankohtaisia tapahtumia paremmin. Haluaisin keskustella kanssasi lisää historiallisista tapahtumista. Oppitunti 28. Taiteellinen tutkimus. Aamulla Anna, luin siitä, kuinka Intia tarjosi suurimman osan taiteen kysynnästä 1800-luvulla. Hei John, se on kiehtovaa. Mistä taiteesta puhumme? Pääosin tekstiilejä ja maalauksia. Useat maalarit matkustivat Intian alueelle luomaan taidetta. Vau! Sen on täytynyt olla heille uskomaton kokemus. Kyllä. Intialaisen taiteen värit ja tyylit ovat niin eloisia ja ainutlaatuisia. Pidän siitä, kuinka taide heijastaa kulttuuria ja historiaa. Erottiko joku tietty maalari joukosta? Kyllä, jotkut kuuluisat brittimaalarit, kuten Thomas Daniel, tunnettiin maisemistaan. Se on hämmästyttävää. Haluaisin tietää lisää heidän töistään. Varmasti. Taidehistorian tutkiminen on aina inspiroivaa. Oppitunti 29. Urheilun paluu. Hei Anna, kuulitko Michael Jordanin lyhyestä paluun NBA:ssa? Hei John, kyllä. Se oli yllättävää hänen jäätyään eläkkeelle. Mihin liigaan hän kuului? Hän oli Washington Wizardsissa tuona aikana. Oikein. On kiehtovaa, kuinka kaliberinsa pelaaja palasi peliin. Täsmälleen. Hänellä oli edelleen niin uskomattomia taitoja, jopa kaikkien noiden vuosien jälkeen. Esittikö hän hyvin tuon paluun aikana? Hän teki, mutta se ei ollut aivan sama kuin hänen parhaat vuodet Bullsissa. Tuossa on järkeä. Liiga oli muuttunut paljon hänen aloittamisestaan. Totta. On aina mielenkiintoista nähdä, kuinka legendat sopeutuvat uusiin haasteisiin. Oppitunti 30. Kahvikeskustelut. Huomenta Anna, join juuri täyteläisen kupin kahvia, joka oli uskomatonta. Hei John, kuulostaa hyvältä. Mitä merkkiä kokeilit? Ostin äskettäin etiopialaisen sekoituksen, siinä on niin täyteläisiä makuja. Rakastan etiopialaista kahvia. Se on usein hedelmäinen ja kukkainen. Täsmälleen. On virkistävää, että kahvissa on ainutlaatuinen maku. Juotko sitä mustana vai kerman ja sokerin kanssa?
Pidän mieluummin mustanaa nauttiakseni täyden maun. Entä sinä? Yleensä lisään tilkkakermaa. Tasapainottaa makua mukavasti. Se kuulostaa herkulliselta. Meidän pitäisi viettää yhdessä kahvinmaistelupäivä. Oppitunti 31. Ohjelmiston kysyntä. Hei Anna, tiesitkö, että teknologia-ala kukoistaa? Hei John, kyllä. Ohjelmistojen kysyntä on tällä hetkellä pilviin. Täsmälleen. Yritykset etsivät innovatiivisia ratkaisuja pysyäkseen kilpailukykyisinä. Se on totta. On jännittävää nähdä niin paljon uusia startupeja. Olen samaa mieltä. Monet nuoret yrittäjät tuovat tuoreita ideoita pöytään. Millä aloilla on mielestäsi eniten potentiaalia? Mielestäni tekoäly ja kyberturvallisuus ovat todella kasvavia aloja. Ehdottomasti. Nämä alueet ovat ratkaisevia teknologian tulevaisuuden kannalta. En malta odottaa, mitä edistystä tapahtuu seuraavaksi. Oppitunti 32. Soudun nousu. Hei Anna, luin soutulajista sen alkuvuosina. Hei John, kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitä sait selville? Urheilullisen menestyksen ja katsojien suosion yhdistelmä auttoi sitä kasvamaan merkittävästi. Se on mielenkiintoista. Ovatko tietyt urheilijat myötävaikuttaneet tähän suosioon? Kyllä, muutama avainsoutuja tuli tunnetuksi ja houkutteli suuria väkeä tapahtumiin. Voin kuvitella. Katsojien sitoutuminen on erittäin tärkeää urheilulle. Täysin. Se luo elävän ilmapiirin ja rohkaisee osallistumaan. Luuletko, että soutu on säilyttänyt suosion vuosien ajan? Sillä on, mutta se kohtaa myös muiden urheilulajien kilpailua. On mielenkiintoista nähdä, miten se kehittyy. Oppitunti 33. Tuottavuus ja sitoutuminen. Hei Anna, mietin, kuinka tärkeää on ylläpitää tuottavuutta ja sitoutumista tiimissä. Hei John, ehdottomasti. Se varmistaa, että kaikki työskentelevät tehokkaasti yhteisten tavoitteiden eteen. Oikein. Kun tiimin jäsenet ovat sitoutuneita, he ovat yleensä motivoituneempia ja luovempia. Täsmälleen. Mitkä strategiat tehostavat mielestäsi parhaiten sitoutumista? Säännöllinen palaute ja avoin viestintä voivat vaikuttaa valtavasti. Olen samaa mieltä. Se auttaa tiimin jäseniä tuntemaan itsensä arvostetuiksi ja kuulluiksi. Myös tiimin rakennustoiminta voi edistää parempia suhteita kollegoiden välillä. Se on totta. Vahvat suhteet johtavat parempaan yhteistyöhön projekteissa. Ehdottomasti. Kyse on ympäristön luomisesta, jossa jokainen tuntee olevansa voimaantunut.